Jos me nyt puhutaan hetken aikaa Lahti Business Regionista, niin mun mielestä meidän pitää pystyä kirkastamaan vähän sitä, että mitä me ollaan. Se, että niin tämä Lahti Business City... Me ei mennä tonne. Nyt on liian aikaista lähteä tolle reitille. Okei, Lahti Business City, ei mennä sinne. Me ollaan Euroopan ympäristöpääkaupunki 21. Mun mielestä siinä on tosi paljon semmoista niin kuin kiertotalouden, kaiken tämän ympärillä, capital of sustainability. Voisiko siinä olla jotain tämän kaltaista? Niin, ja Lahtihan on myös talviurheilun pääkaupunki. Urheilun. Meillä on 400 lajia, meillä on Lahti Sports Hub, meillä on 2 olympiatason treenikeskusta. Toi on hyvä toi sportti. Jättääkö se vähän ehkä sit ulkopuolelle kuitenkin sitten kaiken muun tekemisen? Me ollaan niin paljon enemmänkin kuin sportti. Niin ja oikeastaan Lahti on ruoan ja juoman pääkaupunki. Tiesit sä, että Lahden seudulla on tehty elintarvikealan isoimpia investointeja, muun muassa Hartwall, Viking Malt ja sitten tosi paljon kiinnostavia pieniä. Täällä paaritaan kahvia, valmistetaan huippuviinejä, mitähän muuta vielä. Ai niin, ja leivotaan leivät suomalaisiin ruokapöytiin. Niin, ja sittenhän me ollaan myös tuleva suklaan pääkaupunki. Tietääköhän jengistä vielä? Ei varmaan kyllä tiedä. No mut kyllähän me ollaan niin kuin huipputeollisuuden pääkaupunki. Tämäkin tuoli lahtelaista huippuosaamista. Mitä jos me vaan tehdään tää itsellemme nyt vähän helpommaksi? Lahti on ympäristöpääkaupunki, sportin pääkaupunki, sähköisen liikenteen pääkaupunki, myynnin pääkaupunki. Tervetuloa Suomen myynnin pääkaupunkiin Lahteen. Suomen tuleva pääkaupunki, räppipääkaupunki, kebabmuki-pääkaupunki. Mitäs vaan laitetaan, että capital of fucking everything. Jari hei, kelle sä oikein puhut?